lähdetään alas mäkiä. Onpa mukava ilma. No niin, nyt ollaan keskellä mäkeä. Eihän mennä. Ai sä muista vielä. No kyllä tälleen. Se on ihan kuin musta. Ai. 200 vuotta myöhemmin. Ei. Oi, täällä on aika hieno ilma, mutta kohta on kyllä käynyt niinku 200 vuotta tähän hommaan. Tonne mennään seuraavaksi. Tuolla on kahvila, toi iso talo. Mennään seuraavaksi. Nyt on kyllä vähän tuhansia vuosia edessä vielä. Mennään seuraavaksi siihen jyrkempään. Joo. Ja sen jälkeen, siis ton jälkeen mennään jyrkempää mäkeä. Eli nyt vihdoin päästään ylös siis miljoonia vuoden jälkeen siis nyt. Mä lähden ekana pois. Turpaan. Noin, nyt mennään. Täällä on aika kova meno tässä mäessä. Noin, nyt täällä on tällaisia tikkuja, missä mennään. No niin, mä menin vähän siihen mukaan. Niin mun nyt on ylhäällä tästä taas. Ja nyt mennään. Vauhdilla. Sukset lentämään. Ja sitten mennään. Tätä kautta tuolla vähän. Se hidastaa vähän vauhtia. Tuolta tulee muut. Aika hyvä meininki tässä on kyllä. Tän laskettelujen. Joo. Ja nyt saavutaan ammattilaispaikkaan. Nimittäin ankkurihisseille. Ai että. Nähdään ylhäällä. Sitä varmaan joku 1 000 000 vuosi taas. Nähdään ylhäällä. Ja niin. Heippa. Tuolla on hyppyri. Ja siellä voi vetää polku. Niin ja siellä tätä sit vähän niinku. Eilen kun mentiin jo täällä, niin silloin oli kyllä vähän sellainen meno, että joku veti bäkkäten. Elikkä nähdään ylhäällä. Pamptiin ylös, kohta mennään hissistä pois ja sit mennään sellaisiin ihan hulluihin. Ota sit. Noin. Noin, tänne mennään. Me mennään lasketaanko me taas? Joo, taas. Mä taan mennä edeltä. Okei. Me vaan edelleen. Pikkusisko menee edellä. Vähän vitsaus, kun taas menee niin kovaa, et sit niinku tuulikin
niin kaikki niinku menee vaan ja jos tää tippuu, niin sit vähän ongelmaa vastaan. Täällä tuulee ihan järkyttävästi. Jumala. Herranen aika. Nyt saavutaan taas ammattilaisella vedettäin hissillä. Nähdään ylhäällä. Heippa. Olen toisessa hississä. Voidaanko mennä näihin makiin edes yhden kerran? Joo. Yes. Me tänne mennään. Mä tahdon näyttää yhden mäen, mistä me mentiin Sonjan ja Annikan kanssa. Joo. Mistä sä et välttämättä ole mennyt. Joo. Me mennään nyt Ja se on- jonnekin. Tuolta. Me mennään tonne. Nähdään ylhäällä. Joo, ja tässä ei sitten. Ja muutenkin muistakaa pistää kanavatilaukseen ja painatkaa tykkäys videolle ja jätätkää kommentit, jos tahotte enemmän näitä tällaisia videoita. No nyt ollaan aika lähellä ylhäällä. Nämä hissit ovat ihan järkyttävän hidaita. Ja seuraavaksi mennään nykyvään hissiin. Ja seuraavaksi mennään tuollaisen hissin, mikä on tuolla. Ja se siis vasta vähän nykkii, niin mä en voi 3 kertaa kuvailla niin paljon siellä. 3 kertaa alusta. 3 kertaa alusta.